Olisiko se sit metsälenkki? Mentäisikö metsää? Lenkille. -3 astetta. Ei ole kylmä. Mentäisikö metsään? Mentäisikö? Metsään? Mennäänkö? Nousetko? Ulos! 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 Lenkille! Mennään! Lunta sataa! Ei oo kylmä. Mennään ulos! Issalle! Mennään! Mennään! No mennään! Lenkille! Jee! 1. Sanoppa Lylille vielä. Lyli kans! Mennäänpä ulos! Hei! Mennään ulos! Mennään vähän kävelemään! Metsään! Pääsette juoksemaan! Juoksemaan! Pupuja metsästämään! Nonni, hyvä! Hieno Lyy!